Joo, hyvää huomenta vaan, kun aurinko paistaa tuosta sivusta. Tosta, eli vasemmalta puolelta. Eli tuolta paistaa aurinko. Sieltä se paistaa. Niin, joo, sen takia tässä sitten. Näin, tultiin tähän sitten ulos. Tässä ja nyt meillä olisi testissä. Näin aamussa tämmönen. Mikähän tää on? Paniini. Kebab valkosipuli. Tää on ABC:n tuote. Tehty Suomessa, made in Finland. Tällä sitä ruvetaan maistelemaan, minkälaista tää on. Ja tuote on tässä. Ja tältä se näyttää sisältä. Mitä siellä on? Ei kun ruvetaan sitten pidemmittä puhetta särvimään tällaista evästä tässä heti aamupalaksi oikein näitä jaksaa kuumalla painattaa hommia, kun ei muuta kuin paistelemisiin tästä tätä herkkua nyt. Ensivaikutelma tulee tästä rasvanen. Se on se ensimmäinen asia. Ehkä liian rasvanen. Kädet on heti rasvassa. Maku on semmonen, ei mikään. No, valkosipuli tulee sieltä. Pikkusen. Ja pappia maistuu hirveästi. Sanotaan semmonen. No rasvainen maku, sanotaan rasvainen makukin tässä on ja tämmönen. Niin. Mitä mä sanoisin arvosanaksi? Sanotaan just 3/5. Iltaa, kohta meidän saunaan. Tai hetkinen, kohta meidän saunaan tästä ja en ihan vielä. Kohta ja tuo taustalla on grilli valmiina tuolla. Tosta kohta taustalla olevasta grillistä tuolta väännetään vipuja ja sit kohta grillataan siinä ja tämmöstä ja se olisi nyt aika taas tehdä testi. Taas testi ja sehän lähti miehekkäästi auki. Otetaan lasi, toisenlainen lasi. Otetaan tähän vähän sen. Ja katsellaan tätä. Väri on taas tän näköinen ja sitten maistetaan. On hyvä. Eli meillä on testissä tämmönen. Kyllä mä sanon, on tää 5/5. Joo, ei kun täytyy kipasta saunaan, niin se on näin lyhyt tällä kertaa. Ei mutta kun näihin kuvia tunnen täältä tähän. Suosittelen maistamaan. No niin. Tässä on hyvin lauantai-iltaa vietetty mukavin merkein tossa. Ja tossa tuli näytetty nurmikollekin kyytiä. Nurmikkokin sai kyytiä. Tän on muutama kohta vielä ajamatta. Sitä ajetaan vielä tossa. Ja joo, mä lähden testailemaan, mutta mä en tiedä, onko tää miehinen testi vai naisellinen testi. Saat ihan päättää tästä, että mutta lähetään mä otin sen lasiinkin sen takia, että voi lasiin kantaa ja maistella kans. Niin nyt olisi kylmää tällaista. Tää on 0,5 litraa. Tää on vähän tämmönen omituinen. Tää on, tässä lukeekin ihan ihmeellistä, se on poronkuvia ja kalankuvia ja poroja on. Sitten täällä on joku järvi tossa. Niin kun tossa on tollanen mikähän järvi tossa on ja vuoden huippuja tuolla ja tommosta. Niin tällaista lähdetään testaileen. Avataas tää. Näin. Ja voltit tässä on aika miehekkäät, aika hyvät voltit. Kattokaa paljon tässä on prosentteja. 7 volttia. Tää on 7 volttista. Kartaas vähän lasiin tätä. Tää on tällaista aika
helmeilevää, tosi helmeilevää. On helmeilevää, on. Mikäs tää haju? Haju on, haju vähän on semmonen tota, ehkä tulis lapinkultamainen haju. Voi olla. No, lähetään makua maistamaan. Mitä mä sanoisin tästä tällaisesta? Tää on tällainen kuin Nordlands Gold Dynamite. Norkland. Norkland Gold Cold Gold Dynamite. Cold. Onks tää nyt kultainen tai kultainen dynamiitti, norjalaista olutta, mutta kultainen dynamiittiko tää olisi. Gold. Joo, kultainen dynamiitti ja tossa on ne kalat ja sit siinä on ne poro on siinä ja tollaista norjalaista olutta olisi tämä. Ja voltit tässä oli just se tasan 7 volttista olutta. Kyllä on jytkyä tämä. Kyllä nousee päähän kun tällaista kittaa. Mitä tällaista maku on? Aika tällainen haju oli vähän sellainen lapinkultamainen tuoksu, mutta maussa on pieni semmoinen pikkuinen pistelevä maltaan maku, mutta loppu on sellainen pehmeä. Kyllä on 5/5. On, ei voi sanoa, maku ei ole mikään huono. Maku on erittäin raikas ja hyvä. Voin sanoa, 5/5. Suosittelen hommaamaan, jos jostain pystytte tällaisia hommaamaan, niin ihmeessä ostakaa tällaista kultaista dynamiittia. Golden Dynamite, norjalaista olutta, eli kultainen dynamiitti. Ja tällainen, eli joo, alussa on pieni semmoinen pistelevä vivahde, mutta sitten tulee loppumaku, ei ole miltään. Se on nopea semmoinen, kielen päällä tulee semmoinen maltainen ohran, tai se maltaan maku tulee nopeasti, mutta se häviää aika, se on nopea, kun se tulee. Niin. Ja väri on tällainen helmeilevän keltainen ja tämmöinen, niin ei. Ei muuta kuin antaa palaa, vai muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Nyt on olut on kohdallaan. 5/5. Mä oon kauta, kun tuohon makkarat ja pihvit pistää päälle, niin on kyllä semmonen grillaus, että ja siihen vielä kunnon olutta vielä tähän, niin kyllä tulee semmonen grillaus aikaiseksi, että voin kyllä sanoa, että ootteko te tällaista nähneet? Jumman kautta se on komea. Se on kyllä komea. Nyt voin sanoa, että ja onks merkkinä tossa? Ja muuten on semmonen sitten on semmonen pieni jäykkä kohomelo. Tuli otettu vähän olutta ja punaviiniä siinä, niin tulee semmonen jäykkä. Niistä tulee yhdistelmänä semmonen aika jäätävä kohomelo, niin pitää mennä ottaa mehua ja jotain pientä haukkupalaa tosta naamariin, syötipelaa naamariin. Sillä lähtee krapula pois, pieni krapula pois. Tällaista, niin ei tässä sen kummempaa. Se on oikein sumuista keskiviikkoa kaikille. Tonne päin kun katsoo, niin on sumua. Näihin kuvia tunnelmiin täältä.